No niin, nyt meikäläinen kävi kaupassa ja on käynyt postissa. Ja täällä meikäläisellä on tämmöiset systeemit menossa täällä. Tällaista touhuu, mistä täällä meikäläinen on pilkkonut jo sipulit täällä valmiiksi. Täällä ja sit meikäläinen osti 2 pakettia tällaista kotijauhelihaa, kotisikajauhelihaa. Pari pakettia tuli ostettua. Pitkästä aikaa jauhelihaa ostin. Perkele, kun tää ei tykkää tässä. Näin. 2 pakettia ostin jauhelihaa. Yksi pakettikin tähän riittäisi. Tähän riittäisi, mutta vedetään nyt 2 pakettia jauhelihaa tähän sitten. Näin. Sellaista siitä siitä tulee hyvää. Sitten meikäläinen aikoo laittaa sen tähän vielä. Kyytipojat mä ostin itselle. Perunasalattiin 30% sen. Ja sitten mä ostin tulee nyt perkele sieltä. Sitten ostin raijuusto ja hermesalattipurkin. Nämä ostin kans vielä tähän syötiin. Sitten mä ajattelin vielä tällaisen lopun laittaa sille. Vielä ton loppu täällä vähän täällä on sitä, niin tätä laittaa loppu tonne sitten myöhemmin. Tässä sitten tämän lopun tonne vielä noiden jauhelihojen kanssa. Ja katsotaan minkälaisen sapuskaan tässä sitten tulee. Tämmöistä sapuskaa meikäläinen vetelee nyt maaliin. 10 euroa 10 senttiä meni näihin sapuskoihin. Meikäläisellä on vielä näitä tortillahommia, näitä on vielä. Vielä jonkun verran täällä näitä tortiloita, niin niitä voidaan sitten laittaa tuossa jauhelihan kanssa. Ja tämmöstä. Tästä se lähtee tää meikäläisen ruoanlaitto. Samalla kauppakassivideo. Siinä oli kauppakassivideo samalla ja ruoanlaitto tässä samalla. Nyt vähän suolaa. Ja sitten tällaista erikoishyvää maustettakin, tulista maustetta tänne vielä. Saa tulla tuliseksi, että kieli menee mennessään. Noin. Tällaista sapuskaa tällä kertaa laitetaan. Näette vähän kuinka meikäläinen paistaa jauhelihaa tässä. Kun joku on kysynyt, että koska ruoanlaittovideo, niin tässähän sitä teille tulee. Jonkunlaista ruoanlaittovideoa.
Joo, mä jatkan tästä ja katsotaan sitten, kun ruoka on valmista, että miltä se näyttää hetken päästä. Niin. Ei muuta kuin meikäläinen uskistelee jauhelihaa tässä. Ja tällaista ruoanlaittoa. Hyvää tiistai illan ja iltapäivää teille kaikille. Sellaista siitä tulee ruoanlaittoa. Jonkunlaista. Nyt on ruskistettu jauhelihaa ja sellaista. Katsotaan, minkälaista siitä sitten tuli. Ihan loistavaa, ihan perkeleen loistavaa. Joo. Ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tähän.